Moro! Se olisi Video Unboxer jakso 23 seasonista 2. Nyt kävi silloin vähän ikävästi, että tästä mun puhelimesta, millä mä kuvailen näitä unboxereita, on näköjään mennyt toi takakamera paskaksi. Eli se niin kuin ei oikein tarkenna, että kaikki kuvat vaan on semmoista blurria paskaa. Että nyt mä joudun kuvaan tällä etukameralla ja te joudutte sitten katselemaan sen mun paskanaamaa tässä, kun mä selitän näitä juttuja. Mutta hei, koittakaa kestää. Meidän nyt on hyvää tavaraa. Meillä on 2 mestariperunaa ja sitten meillä on mail call ja tietysti supersäkki, joten aletaanpa hommiin. Aloitetaanpas tästä mail callista, koska täällä on mielenkiintoisia juttuja. Kattokaa, mitä helvettiä nämä on niinku siis. Nämä on tällainen niinku videokasetteja, mutta niinku C-kasettimaisissa koteloissa. Mitä vittua? En ole ikinä nähnyt tämmösiä. Eli täältä löytyy betanauha. Joo, aika mielenkiintoinen. Aika siistejä kyllä. Harmi kun tämmöset ei yleistynyt sitten niinku. Tässä on joku Madron, a very unusual name. Madron, a very unusual western on tässä tämmönen. Tämmönen betakasetti, joo, C-kasettimaisessa kotelossa. Ja toinen oli, tää on ilmeisesti joku tämmönen italialais-ranskalainen jännärifilmi, Someone is Bleeding. Joo, tää on tämmönen joku krime-homma ja on nää kyllä, nää on aika käteviä, kätevän tuntuisia nää betakasetit tämmöisessä. Ja vietää koteloon tällä, harmi, näitä olisi kyllä mukava, jos näitä olisi sillä niinku hylly täynnä. Kyllä niinku, ei varmaan monella pojalla kyllä oo. Mennään eteenpäin. Land that time forgot. Ui. Niin. Joo, eli Edgar Rice Burroughsin kirjaan perustuva elokuva Doug McClure pääosissa. Tää on pitkään ollutkin tollain mun wanted listalla, mutta nyt kävi sitten flaksi, että Huutonetistä löytyi tää Thorn Emmyn julkaisu. Tässä on niinku täysin englanninkieliset kannet tässä filmissä, mutta kyllä se on ihan suomeksi tekstitetty. Eli siis ne on niinku nää Thorn Emmyn englanninkieliset kannet. Ne on melko harvinaisia julkaisuja kyllä, missä on siis englanninkieliset kannet. Joo, en ole nähnyt filmiä, mutta näyttäähän se hienolta. Siinä on kaikkea dinosauruksia ja sukellusveneitä ja kaikkea muutakin paskaa heti kannessa. Tässä on värikopiokansi, mutta sain nyt ihan kohtalaiseen hintaan, joten olen tosi tyytyväinen tästä ostoksesta kyllä, että lähti sitten yksi nimike pois wanted listasta. Sitten ui, teknofilmi videokassettes, El Macho, Carlos Monzon, westerniä. No tästä kansista nyt ei paljon ole sanottavaa, paitsi että onpas nää kyllä rupuset molokannet, kyllä te näette kyllä niin kuinka löysänä tää muovi on tässä. Tää on varmasti ollut kovassa käytössä. Mutta joo, ei niin kauheen yleinen teknofilmi julkaisu kyllä tämä ole, että niin sopii ihan hyvin tonne mun teknofilmihyllyyn tämmönenkin julkaisu sitten. Yes. Sitten mulla on tässä tämmönen Michael Mannin ensimmäinen ohjaus, eli Jericho Mile. Joo, verenmaku suussa. Tää on joku tämmönen vankila-elokuva, mistä mä en kyllä tiedä mitään. Tää taisi olla, olisiko tää ollut viime keväänä tai viime syksynä tuo Tampereen Kava-esityksessä, mutta en mennyt katsomaan. Mutta nythän se on tässä R-video-julkaisena. Tää on oikeastaan aika erikoinen R-video-julkaisu. Tässä on tämmöset hyvin VTC-mäiset kannet tässä kannessa. En tiedä mistä on kysymys, mutta sen mä tiedän, että ainakin tällä takakansitekijällä on kyllä niinku ollut tosi kova hardowni Peter Straussiin. Se mainitsee varmasti 5 kertaa nimen Peter Strauss tekee sitä ja tätä. Joo. Kovin filmi, minkä olen koskaan tehnyt, sanoo Strauss itse. Roolini elineksi tuomittu vankina Rain Murphynä oli todellinen haaste. Peter Straussin roolihenkilö Rain Murphy joutuu mahdottoman valinnan eteen. Jaadi. Mutta joo, ilmeisesti tää on joku tämmönen vankila yleisurheilufilmi. I don't know, tarvii kattoo. Sitten hei, mulla oli tää Agentti Oz, mitä mä oon esitellyt parissa muissakin aikaisemmissa videoissa, mutta tää on kreikkalainen kasetti. Tätä ei julkaistu Suomessa. Tää on ilmeisesti Agentti Oz. Ranskan Agentti Ossi menee 117 menee tonne Hongkongiin ja sitten ilmeisesti hakataan karatella. Joo, kyllähän ne kaksi, mä kattelin sen saakeli, mikä se nyt oli niistä se yksi, mikä
monet halus ostaa multa sen vihreäkantinen Europovisio. Saakeli hikottaa. Niin kattelin sen ja se oli kyllä ihan perkeleen tylsä ja mä kyllä odotan, että tää on ihan yhtä perkeleen tylsä tämäkin kyllä. Että. Mutta joo, siinähän se on sitten. En tiedä, löytyykö nyt hyllystä kaikki Ossi-elokuvat, mutta niin kuin, kolme niitä on nyt siinä. Anteeksi, neljä. Sitten vielä tämmönen mail callissa Polar-video julkaisema Bikini Beach. Joo, tää on yleensä aika usein myynnissä, ei mikään harvinaisuus, mutta hienot kannet ja mukavan paksut molokannet siinä ja hyväkuntoiset molokannet. Polar-video on julkaissut kyllä paljon laatukamaa ja epäilen kyllä tämä ei ole ehkä yksi niistä, mutta tää on varmaan vähän vanhempikin filmi sitten niin kuin. Joo, Frankie Avalon näyttelee tässä, joo. En tiedä. Alright, mail callit siinä. Siirrytäänpä mestariperunoiden pariin sitten, joo. Ja tosiaan niin kuin näiden kahden laatikon jälkeen on enää vain kaksi muuta laatikkoa. Eli siis tämä on toiseksi viimeinen jakso. Noni. Isäpuoli. Isäpuoli 1 ja isäpuoli 2. Siinähän niitä. Joo, ja kyllä voitte olla siitä vakuuttuneita, että nämä kaksi VHS-julkaisua Showtimein julkaisuna ovat todella todella paljon leikattu. Ja siis niinku tää isäpuoli ykkönen on oikeastaan aika ihan hyvä kyllä. Ja no kyllä sen kakkosenkin vielä kattoo. Ja siis niinku yllättävän julma, siis sillain henkisesti aika julma, että niinku vaikkei tää graafisesti niin kauheasti säväytä, mutta niinku jotenkin semmonen aika näästi ajatus, että tommonen äijä, mikä niinku homma itselleen perheen ja sitten se niinku pistää ne lihoiksi, niin siinä on jotain kyllä semmoista jotain vastenmielisyyttä, mitä vain 80-luvulla osattiin selluloidille sitten filmailla. Siinä on isäpuolet. Kyllä, ja sittenhän meillä on, kuulkaa, sitten meillä on toinen pari valjakko, eli George A. Romeron Creepshow. Joo. Jos ihmettelet, että mä en yhtään tiedä kummin päin, mun aivot ei nyt liiku sillain niin kuin järkevästi. Että kato, kun mä kattelen tätä kuvaa, mitä mä filmaan tosta niin kuin etukameran kuvasta. Ja niin se näyttää peilikuvana. Mä en nyt tiedä, kumpi ne on kumpi. Onko se näin päin sitten on? Mä flippaan nää sitten post-productionissa. Mutta niin kuin mennään tällä nyt. Ja puhutaan nyt itse asiaa, että Romeron Creepshow, huippuleffa ja mun mielestä ihan ok jaksoosa. Tässä tää lauttajakso, mistä on tää toinen takakansi, niin se on niinku mun yksi suosikki näistä niinku Creepshow-jaksoista, kyllä. Leikattu, ja kyllähän tämäkin on leikattu. Molemmat on kyllä leikattu ja kyllä. Ei nyt varmaan ihan älyttömästi, mutta kuitenkin. Jep. Sitten hei, joo, taas lisää. Kremlins 1 ja Kremlins 2. Tää on aina mukavaa, kun on tällainen kokonaiset sarjat tässä. Ja katsotaas nyt sitten, hei, mulla oli aikaisemmin Kremlins, mutta niinku guess what? Se oli ihan vitun paskana se taas se vitun. Ne oli taas niitä runkkariperse niinku niitä vitu saksalaisia vitu Agfa-kasetteja niinku. Ja ne on niin paskoja, että ne nykyään niinku kun niillä on ikää, niin ne hajoo, kun ne pistää videoihin. Ja ne suttaa kuvapäät ja niistä ei saa kyllä mitään kaapattua. Mutta onneksi tämä Gremlins näyttää olevan, kuulkaa, SHGX Agfa kyllä tosinkin. Ei vittu homoo. Tää on varmasti niinku. Joo, tää on sitä samaa Agfa-paskaa, niin voi olla ihan varma. Ihan varma, kun mä pistän sen tonne satana pyöriin, niin kyllä menee heti taas, kaikki menee tukkoon ja vittu, mä joudun pyyhkiin sitä kasettia niin seuraavat 10 minuuttia poistaa sitä pöly. No tietysti Kremlins 2, mikä muuten by the way on mun mielestä niin erittäin mahtava jatko-osa kyllä. Niin siis, mä tykkään Kremlins 1 tosi paljon, mutta se 2, siinä on tietysti vähän nostalgia-arvoa, koska mä muistaakseni näin 2 ennen kuin mä näin 1. Ja siis se 2 on kyllä vielä tänäkin päivänä siis niinku tosi niinku balls to the walls jatko-osa, että siinä niinku filmin tekijät on kyllä, ne on kyllä lähtenyt tekemään niinku crazyintä, mitä ne on ikinä vaan keksinyt. Varmaan ne on siellä kässäripalavereissa, niinku siis kaikki ideat on niinku mennyt kyllä läpi, kun ne on tota Kremlins 2 suunnitellut, että niinku, no varmaankaan ei mun tarvitse selittää, koska uskoisin, että kaikki tämän videon katsojat ovat sen kyllä nähneet. Tämän elokuvan. Meneeköhän tää poikki etukamera 10. Ei me. Tää etukamera näköjään kuvaa niin kuin 10 minuuttia kauempi, koska toi
takakamera, mikä tässä puhelimessa on, niin kuvaa 4K:ta, niin se stoppaa automaattisesti 10 minuutin kohdalla. Mutta näköjään tämä etukamera kuvaa vaan Full HD:tä, joten tällä pystyy kuvaamaan sitten pidempään. No niin, hyvä, jotain parempaa tässä sitten on. No niin, hei, Maniac Cup 2, 3 ja 1 tässä. Nämä on aikaisemminkin ollut, no, leikattuja, mutta varsin viihdyttäviä filmejä kyllä. Että suosittelen kyllä niin kuin hommaamaan Arrow-videolta Maniac Cup 1 Blu-ray ja sitten Blue Undergroundilta 2 ja 3. Tässä muuten, by the way, Blue Undergroundin mielipuolikyttä 2. Blu-rayllä oli myös suomalaiset tekstit. Oliko siinä 3. En muista, mutta niin kuin, ihme kyllä. Mutta joo, Maniac Cupit on hyviä, hyviä kyllä, että jos niitä ei ole nähnyt, niin ehdottomasti äkkiä Kipin Cupin katsomaan. Hei hei, joo, hei, ai vittu joo. Weekend at the Bernie's, näähän oli hauskoja kyllä, niin kuin, siis joo. Mä muistan, että tää ykkönen oli kyllä niin klassikko. Klassikko, tää katsottiin niin kuin jonain kesänä, varmaan 91, niin jätkien kanssa. Tää katsottiin vaikka kuinka monta kertaa ja aina jakso naurattaa, kun tää äijä on kuollut. Ja sitten tämä kakkonen on aika paska jatko-osa, mä näin sen paljon myöhemmin vasta, mutta niinku kuitenkin. Tätä mä oon niinku pitkään kyllä niinku oon ettinyt, että niinku vittu pitäis Weekend at Bernie's kattoo uudestaan, mutta siinähän se on. En mä nyt voi varauksetta suositella, mutta niinku ainakin mä tykkäsin, että oli ihan jees leffa kyllä. Sitten hei, tässä on 3 tämmöstä niinku, kuulkaas, Rautakotka-elokuvaa. Louis Gossett Junior on siinä Rautakotka ykkösessä, videotreidin julkaisu. Louis Gossett Junior on Rautakotka kakkosessa, Showtimein julkaisu. Ja sama mies nähdään myös sitten Finkino julkaisusta Rautakotka 3. Tää on varmaan tätä Top Gunin vanavedessä kuvattua tämmöstä amerikkalaista sotakonepropagandaa parhaimmillaan kyllä. Ei vaiskaan, kyllä Top Gun on. Se on parhaimmillaan tätä sotakonepropagandaa, kyllä hyvin viihdyttävä. En ole ikinä nähnyt yhtäkään Rautakotkaa ja sanokaa mulle, kannattaako katsoa, jos te olette nähneet. Ja sitten filmi, mikä esittelyä kaipaa, Karate Kid. Mutta tää on tällaisena elokuvan menestyksiä Esseltä videon myyntikasettina, se on ihan arvoton. No ei näistä kyllä varmaan mikään on minkään arvoton, mutta Karate Kid 2 löytyy siitä. Wax on, wax off, wax on, wax off. Karate Kid 3, joo, joo. Tästä on kyllä niinku ainakin 1 000 000 vuotta, kun on viimeis kattonut Karate Kidia, joo. Ehkä se saattaa ehkä olla, että ne on semmosia filmejä, mitkä kannattaa jättää kyllä sinne nostalgian syövereihin. Sitten hei, Kvaijoen silta. Cat, kuolemanpartio. Cat, kuolemanpartio 2. En tiedä näistä mitään. Olisikohan tää jotain televisiosarja, mutta hei. Siistiä, siinä on Steve James, kyllä. Elokuvasta Amerikan Ninja ja The Exterminator. Joo, mä en tiedä. Mä en osaa sanoa näistä mitään, mutta toivottavasti tää on... No okei, ei nää varmaan oo niinku TV-sarjaa, koska... Cat Squad on 86 vuodelta, tää Cat Squad 2 on 88 vuodelta. Ui, nää on jotain action-filmejä oikein sitten. Ja hei, sittenhän meillä on Vihreän timantin metsästys ja Niilin jalokivi, joo. Ja ui, Vihreän timantin metsästys on näitä Showtimein koodin, millä helvetisti takakansi tekstiä. Sama, missä on julkaistu Imperiumin vastaisko ja sitten Chuck Norrisin Nyt tuli muistikatko. Siis tää missing in action, eli suoraa toimintaa, joo. Mutta hei, joo, siis ei varmasti tää ei oo kyllä kauhean yleinen kyllä kasetti, tää Romantic Stone. Tää, no tää on varmasti yleisempi, mutta ei nyt varmaan ihan vaivaksaasti tätäkään näy kyllä, että Niilin jalokivi ja Vihreän timantin metsästys, eli Indiana Jones ripoffeja varmasti kaikki tämän videon katselijat ovat senkin nähnyt, kyllä. Sitten Tappavase 3 myyntikasetti, nää on.
Siis elokuva on hyvä, mutta niinku siis myyntikasetit ei hyvin. No eipä kyllä, mä kyllä luulen, että tota ei kyllä julkaistu edes niinku isokoppasena tota Tappavaisen kolmosta. Hyvä, meillä käy vielä video, hyvä, jatketaan. Ui. Bruce Lee, bronssimiehet, no niin, nythän päästään asiaan. Eli Bruce exploitaatioon sitten. Eli multahan löytyy ennestään tuolta toi Espoon OVC Videovisionin julkaisu tästä bronssimiehistä. Mutta niin kun, tässähän nyt sitten on Magnum videon julkaisu siitä. Ui, hyvä filmi, niin hyvä filmi, joo. Onkohan tässä, ei näytä olevan mitään hassua takakansessa. Paisi, ja kuka aarteen lopulta saa hurjaa karatetaistelua, jännitystä ja toimintaa. Noin. Mennään eteenpäin. Täällä näyttäisi olevan Burt Reynoldsia, keikkakaverit. Joo, tässä on joku tämmönen. Joo, Nordic Video julkaisu. Mä en tiedä sitä mitään. Paalupaikka Stroker. Tää on joku rallifilmi, vähän niinku kanunakuularalli ilmeisesti. Kai. Mä en oo nähnyt. Niin kuin mä oon aikaisemmin joskus sanonut, Burt Reynolds on vähän semmonen action-tähti, minkä leffoja mä en oo kauheasti nähnyt kyllä. Mutta tämän mä taisin katsoa tän iskun vyön alle vähän aikaa sitten, tai no sanotaan tässä vuoden sisään. Ja se oli kyllä hyvä. Oli hyvä. Mun täytyy kyllä katsoa kaikki nämä Burt Reynoldsit. Ihan oikeesti, vittu, en mä kuseta. Ja tää oli siinä, tää mulla oli jo, eli tuplakappale on siinä, jos joku kaipailee sitä. Kanula kuule ralli, sehän oli tässä mainittunakin joo. Eli se on kakkonen. Joo, Nordic Video julkaisu. Selvä homma. Olikos täällä lisää kanunakula? No ei näytä nyt ainakaan vielä tuleva. Sitten meillä on tässä Bruce Lee Story, King of Kung Fu. Mä en muista, oliko mulla tää. Tää on tutun näköinen kansi. Ihmettelisin, jos ei olisi. Mutta voi kyllä olla, että tää on kyllä ihan kuule minun kokoelmaan uusi entry tämä. Bruseleen tarina lehden jakasta, joka taisteli tiensä huipulle tullakseen karate-näyttelijäksi. Hän oli naimisissa ja asui Yhdysvalloissa, mutta kaivasi takaisin Hongkongiin. Hän kuoli aivan liian nuorena naisen vuoteeseen. No niin, tää on siis tosi elämään perustuva Brusele-dokumentaari. Kuten myös tämäkin. Ui, vittu! Brusele, kuoleman nyrkki. Ai, tää on kova. Tässä on Fred Williamson. Ja tää on niinku muka semmonen dokumentaari, missä selvitellään, että mitähän Bruce Leelle oikeesti kävi, mutta niinku tää on kyllä niin suurta bullshittia, että tässä saa nauraa. Tässä saa kyllä niinku nauraa katketakseen kyllä tässä leffassa, että niinku jos et on nähnyt Fist of Fear, Touch of Deathia, niin tää kannattaa kyllä metsästä ehdottomasti käsiin kyllä. Se on niinku kung fu roskaa aivan parhaimmillaan kyllä tämä leffa. Oi, Stigali! Vaikeasti tapettava, hard to kill. Kyllä, joo, leikattua Steven Seagalia. Jos kaikki on varmasti tämän nähnyt, kyllä. Eli käsien rusautukset ja muut brutaalit tappeluliikkeet ovat tästä niin kuin nätisti sitten saksittu. Eli tässähän, tää taitaa olla Steven Seagalin toinen elokuva, joo, kun se herää koomasta ja kun se ammutaan. Ja sitten se pahikset luulet, että se kuolee, mutta se herääkin sitten 7 vuotta TMS. Myöhemmin koomasta ja kostaa äijille sitten Bruce Lee, Way of the Dragon, 3 minuuttia leikattu, tää on varmaan aikaisemminkin tullut, ei jäädä siihen, sitä käsittelee, mutta hei, yes, Burt Reynolds elokuva Stick, ui, tää on niinku oikeesti action leffa, minkä mä oikeesti haluan nähdä kyllä, niinku siis 85 vuodelta Burt Reynolds elokuva. Elmore Leonardin kirjaan perustava toimintaelokuva, joo. Ja mä oon kuullut, että tää on tosi hyvä. Harvemmin tota VHS:ää tulee vastaan. Sitten tässä on taas joku The Dancer's Touch-elokuva. Burt Reynolds kovassa thrillerissä Palm Beach, Floridassa. Joo. Semmonen burtti on tossa. Aika paljon burttia on ollut näissä laatikoissa. Nää henkilö, keltä mä nää hommasi, on selvästi kyllä tykännyt yli kaiken Burt Reynoldsista. Tässä on konna ja koukku, joo. Eiku siis hetkinen, mä sekoitin kanunakuularalli, mutta ui, tässähän on Esselten valkokantista julkaisua. Näähän on hyviä julkaisuja. Varmaan vähän harvinaisempi tämä sitten, tämä konna ja koukku. Eli Smokey and the Bandit. Oon varmasti joskus
tämän nähnyt kyllä niin kuin, varmaan useastikin katsottiin näitä penskoina. Hauskojahan nämä silloin oli kyllä. Joo, tarviipa katsoa uudestaan. Nimittäin noita ei ennestään kyllä löydy multa niin kuin edes DVD:n. Sitten minä tuolta päin. Katsotaan tästä. Sitten meillä alkaa, nyt alkaa paha. Nimittäin Lorenzo Lamas sikermä. Isku, viimeinen isku. Sitten tässä on joku Buddy Rock. Tää on joku tämmönen tanssiaiheinen elokuva 80-luvun puolesta välistä. En tiedä sitä mitään. Ja sitten on hyllyssä ollut ennenkin Jack Kelly panee haisemaan. Elikkä Snake Eater osa 3. Snake Eaterit. Vittu, että ne on kovia filmejä kyllä. Sitten tääkin löytyy jo valmiiksi hyllystä Taistele tai kuole. Elikkä Night of the Warrior elokuva. Löytyy hyllystä jo aikaisemminkin. Sitten meillä on The Killing Streets. Tätä mä en olekaan nähnyt eikä löydy hyllystä kyllä. Michael Pare ja Lorenzo Lamas vuodelta 90. Joo, tää on joku terroristisysteemi sitten tämä elokuva ilmeisesti. Joo, mielenkiintoista. Sitten hei, oli lisää vielä. Lorenzo Lamas, palkkion metsästäjä. Kyllä, Bounty Hunter, Bounty Tracker. Tää löytyikin DVD:nä. Matias Hues, kyllä joo, mä tiedän, että siellä on ruudun takana monta Matias Hues-fania, kyllä. Ui, Bounty Hunter. Mä en yhtään osaa sanoa, onko tää leikkaamaton tämä VHS, mutta niin kun, hyvä mahdollisuus, että kyllä on leikattu. Sitten meillä on koodinimi Alexa, CIA, joo, Lorenzo Lamas ja O.J. Simpson. Ja plus Kathleen Kinmontti, mikä ymmärtääkseni, olikohan se Lorenzo Lamasin vaimo tai jotain, mutta anyways, se näyttelee Lorenzo Lamasin kanssa tässä Renegade TV-sarjassa sitten, jota tuli paljon nappulana seurattua sitten PTV:ltä, elikkä nykyiseltä neloselta. Sitten vielä oli Lorenzo Lamasilta miekka, tässä on kyllä hieno kansi, tässä on tommonen, vähän tämmönen fantasiatyylinen kansi kyllä, joo. Saattaa olla, että mä joskus katoin tämän. Tää on vähän tämmönen niinku Highlander-kopio kyllä. Mä en yritä muistaa. Siis mä en muista oikeesti. Sitten hei, Stigali vielä. 3 elokuvaa. Jaksaa. Eli Stigalin ensimmäinen elokuva. Niko, Hard to Kill. Eikö siis Hard to Kill. Tää nyt just alkaa näkee justiin, että kun alkaa videon pituus olemaan tällainen plus 20 minuuttia, niin sit alkaa jo niinku väsyttää. Eli siis Above the Law, tai siis Niko, miten sitä Euroopassa levitettiin sillä nimellä, mutta niin kuin, tämä on Steven Seagalin ensimmäinen elokuva, ja varsin mainio sellainen. Kuten on kaikki aina tohon, niin kuin, kaikki Seagalin filmit aina tohon niin kuin, Patriottiin asti on kyllä mun mielestä aika hyviä kyllä. Että niin kuin, Niko, Hard to Kill. Out for Justice, ui, tää on kyllä niin hyvä. Oi saatana. Anybody see Richie? Anybody know why Richie did Bobby Lupo? I'm gonna keep coming back until somebody remembers seeing Richie. Eli kaikki tietää katujen laista tää, kun Stigali menee ja hakkaa biljardisalissa porukkaa. Pistämällä sukkaa biljardipalloja hakkaamalla sillä ihmisiä hampaat suusta sisään, saatana, ja kaikkea muutakin. Tosi tommoista niin kuin, epämiellyttävää väkivaltaa kyseisessä elokuvassa. Siinä oli hei laatikko. Mitenkäs mä nyt paljastan supersäkin? Tehdään se niin, että tässä jaksossa ei näytetä tätä hienoa supersäkki-introa, vaan mennään suoraan yhdellä autolla asioihin. Elikkä supersäkki, supersäkki, noin, se oli siinä, eikö se ollut ihan hyvä? Noniin, meillä on, mä annan vinkin, tässä on italialaista poliisielokuvaa taas, mutta ei ihan mikä tahansa italialainen poliisielokuva, vaan komisario Belli, Franco Nero, James Whitmore,
Ui. Eli siis ihan kansainvälisessäkin mittakaavassa kyllä niin kuin melko harvinainen ja haluttu kela kyllä, koska niin kuin tästä ei taida olla mitään niin kuin englanninkielistä DVD:tä. Näin ainakin mulle sanottiin. Ei ole. Mutta ja myös, että tää on leikkaamaton, tietääkseni, ja sitten niin tää on erittäin raju, niin kuin tässä lukee. Action uutuus, raju. Ui, mä oon odottanut niin kauan, että mä pääsen näkeen tän kyllä. Nää on näitä tämmösiä Scanvideo Boras Ruotsista tuotuja tämmösiä TV-cover kansia. Selvästi niin kuin, niillä ei oo ollut niin kuin, mitään kansikuvamateriaalia tätä VHS-julkaisua varten tai videojulkaisua varten, joten ne on ilmeisesti kuvannut ihan vaan niin kuin televisioruudusta tämän kansikuva. Mitäs niin, toimiihan se niinkin sitten. Ja näitä on siis muitakin vastaavia näitä, mikä siellä oli, Villiville ja mitä muita multa löytyy tossa, en mä muista, mutta tää on kyllä kiistatta näistä julkaisuista harvinaisin mitä mulla on kyllä, että No hei, siinä näitä oli sitten tässä oli taas niinku aikamoinen läjä tuli tässä ja kiitoksia jaksoitte katsella meikäläisen lärviä tässä tällä ja vielä on yksi jakso tätä season 2:sta ja pahoin pelkään, että mun täytyy se tällä lailla etukameralla kuvata sitten sekin jakso. En mä nyt jaksa nyt mennä ostamaan uutta puhelinta sitten. Tai sitten tarvii lainata kameraa tai mä voin lainata kameraa jostain. Katsotaan, jaksaanko mä. Mutta niin kuin, toivottavasti nautitte tästä. Jees. Kiitos.